Kouvolassa valmistaudutaan vuoden alussa starttaamaan Kouvolan työllisyysalue, kun työ- ja elinkeinopalvelut siirtyy kunnille. Mitkä on teidän mielestä Kouvolan suurimpia vahvuuksia elinvoiman ja kasvun edistämisessä nyt ja tulevaisuudessa? Aloittaa vaikka sieltä Tarista. Siellä jotenkin vuosia sitten tutkittiin Kouvolaa vähän enemmänkin, niin silloin havaittiin se asia, mikä on itse asiassa nyt noussutkin pintaan, niin on se, että loppujen lopuksi elinkeinopohjassa on tosi iso osa. On tuota metsä- ja maatalousyrittäjyyttä, ja nyt se on yksi niistä voimavaroista, mikä on tämän elintarvikekehittämisen myötä nousemassa niin kuin pintaan. Täällähän on ollut hyviä yrityksiä elintarvikepuolelta aikaisemminkin, ja ne on menestynyt omalla alallaan. Mutta siinä on yksi esimerkki siitä, mikä on niin kuin mahdollisuus, mikä täytyy nyt mahdollistaa joukkueen rinnasta. Joo, olisin nostanut saman elintarvikesektorin tuossa esille ja lisäksi logistiikan, eli sijaintihan on ihan loistava ja vaikka tietysti nyt tämän hetken olosuhteet ei tarjoa välttämättä parhaita mahdollisuuksia logistiikan harjoittamiseen, mutta uskotaan, että tulevaisuus on muutoksen. No, tässä tuli jo aika hyviä nostoja, että niin, ehkä mä niin kuin edelleen haluan painottaa sitä, että teollisuudella ja rakentamisella molemmilla on itse asiassa yllättävä iso merkitys ja liikevaiheessa taitaa suurinta osuutta näytellä sitten lopulta vähittäiskauppa, mutta nämä on keskeisiä, mutta nämä on tämmöisiä lisäyksiä sitten. Ja meidän pitää tavallaan nyt, ehkä mä sanoisin se uusi kulma, niin on, että me nyt jos ajatellaan vaikka maa- ja metsätaloussektoria niin, ja sitten teollisuutta, niin miten se kiertotalousajattelu siellä lähtee. Ja miten taas jos ajatellaan vähittäiskauppaa ja logistiikkaa, niin miten me pystytään esimerkiksi tuomaan hiilineutraalius siihen. Ja nämä on vaan sitten semmoisia, että tavallaan modernisoidaan sitä. Kiitos vastauksista ja näillä opeilla kasvuvoimaa Kouvolalle.